vaan taas YouTube. Täällä taas vähän kuvaillaan Growtopiaa. Ja kuitenkin mä aion tehdä semmosen peli, tää on Growtopia, niin on tässä ollut ennenkin. Mä tehdään tästä nyt silleen juttu, että me tehdään tälleen, että tässä on tämmönen Noobem-tyyppi, joka on periaatteessa 2-levyinen ja tälleen. Tehdään vaikka... Niin mä hankin tässä niinku Dirtist Angel, mä hankin sitä sellaisia. Ja myös hyvä maa. Eka mennään. Olisiko mitään hyvää? Katsotaanpas mun yksi kavepakroon siitä nyt. Tehdään vaikka tubeharjoitus. Okei, nyt on tubeharjoitus. Onko sitä niinku ihan tubeharjoitus? Alkaa playällä vaan tulkaa. Miten aavan? Tässä on tätä Grave background ja dirtti. Mun kokemus on näin ainoa timuskoni. Joo, tiedän. Bloksejakin on tässä ihan jälkeen. Ekahan minä varmataan, tehdään ehkä jotain juttuja. Sattia. Jokohan me tullaan parantaa siinä SLään, niin joten me tarvitsemme jotain. Tänne mun oikea tubemaa on Träytrad. Mikä kaikki se oli? Velkaa kuunnelko nostaa. Toivottavasti kuuluu vähän äänet kuitenkin, niin. Suoristus. Eihän mä laita tähän musiikkiin. Ihan kohta valmista. Kiisata. Mä tietystikin traktori ois sen kamon verran. Kyllä tiedetään tämä juttu. Tarvitsemme dirttiä. Tussahan sitä onkin. Onks meillä tarvitaan tähän saajan varisista? 100! 93. Ei laskin. Mulla ei mitään ollenkaan paras musikka. Voin teematikasta. Oikeesti vähän Mikä onkin meidän tarvitaan? Unohda. Mä koitan kuvata. Ole hiljaa! M2 ei ehkä tarvita. Tarvitaan. Ei. Joo, miten tehdään flättejä? Eikä nyt. Ei ihan alusta asti. Ei! Oikeesti mä haluun. Joel! Tuu nopee, Noobemalla. Mä oon tubeharjoitus, nimittäin mä nyt komon kuvaan. Mä haluan eka tietää, miten tehdään mikä on ihan alkuvaihe flateissa. Ai niin, tietysti vuuri. Tumaa tubeharjoitus mun bommalla. Ai Harjoitus. Onks tos noobempi? Osaan. Ei oo. Mun vetu nyt kyllä. Se mitä me tarvitaan sitä juttua. Oh my gosh. No, Jappe. Ala. Missä on ala? Se missä se onkin. Mä vähän paussaan tän kohan tähän ja me jatkellaan ihan kohta. Joo, me saatiin tietysti level 3. Me jatkellaan ihan kohta. Ja moikka taas, vetää vähän mun
tää mun veli ja laitan se tohon ja tohon. No niin jo, tuppasin tänne. Tarvitse. Eikä Just ihan noita, mä sain karbusu. katokko mitä tuli heti. Tentacle. Älä trashia. Mitäs muuta tuli? Tehtiin Magic Eggi. On mennyt esille mun yhdellä. Joo, älä sit tuo sit mitään hyvää. Uimari-syndrooma, mitä on kalliolaista palokuntaa niinku joka vuosi. Me tarvii vielä 6 lavaseedsiä. Tarpeeksi woodsia. Onks sulla yhtään, onks nyt tää tuberöö? Ai sitä on nopea vähän lavaseedsiä. Ei. No ai mut tämähän alkaa ihanasta se unohda. Paitsi nyt tietysti tuolla vähän kamaa, mutta ei se nyt mulle kuitenkaan aina. Kun vain näistä on auttaa, niin oikein. Mitä mulla laua? 47. Mä tarviin vaan 6 itse, jotta mä oon ihan nauhaalta. Ja mullahan ei oo friendsaferi. Paikosteessa. Mutta ei oo vielä. No my friends. Niin tuon testin veika mä oon 7 niitä. Nyt sä oot 4. 3. Onks joku äijä? On Shadowna, tehdä On 2 siidiä. Juu, mä tarviin enää vain nostaa. Jos on niitä mä... Ai niin, testi. Ja kuka sotti sen just venus seedi? Minä. Joku kassa. Joku äijä. Come on, me, mä päästän edes pois. No come on, we leftataan Joel. Ja tuu left. Leftaa. Leftaa. Hyvää fiilistä. Leftaa. Vaatteet ja varusteet lenkkeilyyn nyt Lillissä. Joo, me pelataan ihan kohta. Ovia, onko sulla ovi? Joo, me taas vain jatketaan. Ai onko? On 7. 36. Mutta nyt tää plumping. Ai nyt tietysti me voidaan tehdä se siitä toiselta puolelta. Ventaa. Tää barreli. Ei tää vielä, älä. Joo, ei tee. Vai turhaa? Nyt sit se ottaa tää plumbing. Eli jos saatat vaikka 200 €. No mut ihassa. Älä tuu sitä! Annetaan olla vaan. Koska sinä on se alkaa. Aina tuo plumbing, muuten tiedätkö minkä? SL hankitaan. Tiedätkö kun... Mä tarviin vielä yhden seedsin. Mulla. Anna vaan yksi. Mitä toinen puoli? Tuo vielä noitas nopea. Ollaan. Nimittäin mä tarviin kaikki laava. Asut
Lavasiidis, niin sekin pitää vähän varmaan. Nope, älä laita dirttiin. No on mulla. Älä laita kaikki. Tai niin, voithan sä vaan laittaa. Ei no jo mulla. Hei, ootko sä yhtä dirtti? No, unohdan seedsia. Olit mun woodblockit. Mun veikka, mä nyt tässä vähän kuvaa, joten... Mä sit vähän niinku... Me nopea kattoo, mitä me tarvitaan ihan ekana. Ai niin, mehän tarvitaan woodia. Meidän pitää nopea tehdä woodia ja gressia, joten tietystipäs mitä sun pitää vähän hakea. Siivuvekkiä, jos sulla on pitkiä. No mulla on yksi siidi, jos mä ottaisin. Älä kasvata, älä tee. Sä ehkä tiedät mitä mä meinaan. YouTubesta tehdään varmaan tätä woodsia. Mä teen itselleni just täällä itekin, tiedät sä. Niin, mutta tää olisi vähän siellä niinku farmattavissa. Nyt kun mä teen, mä hankin just yhtä päkkiä. Mä hankin jotain. Kyllä tuohonkin menee jotain kivaa kamaa. Ehkä klothesta itselleni ja meillä. Tiedätkö vaatteita? Mut hei, tuppa tänne luokse. Mä en nyt voi, kun sä et auta mua tässä tuhoamaan näitä mun jutskamutkia. Hei, ei, pysy paikalla. Ei täällä oikeastaan Se on kyllä, siis katoppa tätä. Katoppa sulle, kun mä teen. Jos Niiko nyt joku sanoo sinne Matkion Tedino, ei. No on niinku samanlainen sarja nyt vaan Angeleihin. Mä vetin mun DLC sana Angeleihin. Niin, mutta ei matkita. Tai jotenkin, mutta jotain Angelissa. Mä haluaisin ottaa tää Tälle, niin, koska mä haluan näyttää, että nyt me niinku saadaan. Mikä on semmonen kiertokulku. Kauanko meillä niissä kestää. Tää on niin, ja tiedän, mä ei myös oikein. Hei, ainakin yli 10 ja 20. No niin. Koska mun vei kauhean paljon. Hetki, sä vois mennä pyytää kamaa, kun oot level 3 se, mitä mäkin oon tehnyt, muistaksä? Ai niin joo, tietystikin. Meepä! Ei. Voisitko siellä mennä? Juu, Tai okei, meni sulla. Tuo video on jo mennyt 12 minuuttia. Juu, no, mut... Tää video tähän. Muistakaa tilata ja tykätä kanavaa ja jättää kommenttia. Nähdään silloin parissa, että siellä moi moi! Moi, älkää dieseltä toivoa muissa jokainen tyhmä. Heippa!